moi. Mediassa oli juttu siitä, että Saksassa on uusi rauhanliike, joka sanoo ajavansa rauhaa Ukrainaan. Yhtä sen edustaja haastateltiin telkkarissa ja hän sanoi, että he vaativat Saksaa lopettamaan aseiden antamisen Ukrainalle, jotta rauha saataisiin nopeammin aikaiseksi. Mulla on heille hyvä neuvo. Vaatikaa sitten mieluummin, että Saksa antaisi ne aseet suoraan Venäjälle, niin vielä nopeammin saataisiin rauhaa Ukrainaan. Näistä niin kutsutuista rauhanliikkeistä puheen ollen en malta olla taas kerran ihmettelemättä sitä, että miten noi meidän kampusten vasemmistolaiset, niin miten he tuntee jonkinlaista sielujen sympatiaa mun oman nuoruuteni äärivasemmistolaisia, eli näitä stalinisteja, eli taistolaisia kohtaan. Tämä herättää kaksi kysymystä. Ensinnäkin, eivätkö he muka tiedä, että nämä silloiset taistolaiset ihailivat ja ylistivät Neuvostoliiton systeemiä ja ajoivat sitä samaa kommunistista järjestelmää myös Suomeen? Vai eivätkö he tiedä muka, mikä oli se silloinen Neuvostoliitto? No hei, nuoret, punaiset nuoret, kattokaa tuota nykyistä Venäjää, niin sitten tiedätte, mitä se oli se Neuvostoliitto. Siis diktatuuri, jossa vainottiin toisia ajattelijoita, joka hyökkäsi naapurimaihin, kuten Unkariin ja Tšekkoslovakiaan ja Afganistaniin, ja jossa ei ollut mitään tietoa esimerkiksi vapaasta lehdistöstä, riippumattomasta tuomioistuinlaitoksesta tai minkäänlaisesta parlamentaarisesta demokratiasta tai monipuoluejärjestelmästä. Täällä kotimaassa on puhuttanut pääministeri Marinin New Yorkissa pitämä puhe. Sanon suoraan, että en voi ymmärtää niitä suomalaisia, jotka tässäkin asiassa korostavat jotain kielteisiä puolia, kuten sitä, että puhui asioista, joista olen eri mieltä tai jotain tällaista. Mun mielestä oleellista oli se, että Suomen nuori naispääministeri puhui Amerikassa kymmenille tuhansille ihmisille, tulevaisuuden tekijöille, ja nämä pitivät hänen puheestaan ja aivan varmasti tulivat vakuuttuneiksi siitä, että Suomi on aivan erinomainen ja upea maa. Mitä sitten tulee puheen sisältöön, niin Marin oli sitä mieltä, että näissä arvokysymyksissä ei ole keskitietä. No, tietysti voidaan sanoa, että joko olet ihmisoikeuksien puolella tai ihmisoikeuksia vastaan. Keskitietä ei ole. Mutta eihän se todellisuudessa ole näin, sillä eri ihmiset ja erilaiset ryhmät ovat keskenään aivan eri mieltä siitä, mitä ihmisoikeuksien kunnioittaminen jossakin konkreettisessa kiistakysymyksessä tarkoittaa. Toissapäivänä mainostoimisto Orangelta oli muutama vieras mulla täällä eduskunnassa. Yksi heistä kysyi, että moniko täällä tekee töitä. Mä vastasin, että noin puolet. Ei muuta. Moikka.